Seppo Pajutas, moro. Me Prodigy Skeurope ollaan tänä vuonna joulupuukeräyksen virallisia tukikummeja. Joulupuu on jokavuotinen non-profit hyvän mielen tempaus, joka tuo joulumielen sekä lahjan antajalle, saajalle ja hänen perheellensä. Hyväsydämisten ihmisten avulla tullaan tänäkin vuonna keräämään valtavan määrä lahjoja lapsille, jotka ovat lastensuojelun piirissä, huostaanotettuna, sijaisperheessä, lastenkodissa tai muuton perhetilanteen vuoksi jäisivät ilman joulupukin tuomisia. Tällaisia lapsia on pelkästään pääkaupunkiseudulla yli 10 000. Prodigy Disc Europe kerää eri tavoin varoja, joilla annamme Frisbeegolf-tarvikkeita joululahjoiksi. Virallisena tukikummeina autamme keräystä järjestämällä varankeruukilpailuja, huutokauppaamalla Facebookissa kiekkoja, myymällä verkkokaupasta varankeruukiekkoja, organisoimalla seurayhteistyön ja pakkaamalla ja toimittamalla lahjat. Haastamme kaikki Suomen Frisbeegolf-seurat ja harrastajat mukaan luomaan joulumieltä. Näytetään kaikille, miten hieno ja ainutlaatuinen tämä Frisbeegolf-skene oikein on. Seurat pääsevät mukaan esimerkiksi lahjoittamalla viikkokisat tuottonsa keräykselle tai muulla ehdottamallaan tavalla. Kiinnostuneet seurat saavat lisätietoja seurayhteistyöstä julkaisun yhteystiedoista. Harrastajat taas pääsevät tekemään hyvää osallistumisella meidän ja seurojen järjestämiin kilpailuihin, huutokauppoihin ja muihin tempauksiin. Toivotamme kaikki mukaan hyvän mielen tempaukseen.